Yksi toinenkin tyyppi tulee sen. Kaikki. Viisi tyyppiä tulee siihen samalle autolle. Sait se. En tää... Neljä tyyppiä vaan lähti sen auton kanssa röllä. Niin. Mikä sai kuuskua? Meidän tappamaan ne tyypi, jos ei muuta me ota. What the fuck? Ei saa tulla, joo mä näen. Mitäs mä tehdään? Mulla on kaks AR. Heitä toinen muu. Ei, kun mä käytän double AR. Okei, mä heitä toinen tulla. How many rounds do you need? 30. Pidän 30 apanoin. Typro. Missä oot nää F6? F-6, mä oon G7. Mä ammutaan jossakin, kuka ampuu mistä. Ylhäältä päin. Miten se voi mukaan ampua ylhäältä päin? Meillä on yhteen damakea, mutta joku ampuu mua silti. Tätä poika. Boom. Vai. Boom. Easy. Tässä vaiheessa on... Easy boy. Missä sä niinku oot? Tällä vuorolla. Neljä. Niillä on vähän... Täällä on lootti. On se vuorolla? Mikä koordinaatti? G7. Sitten se, missä me on... Tässä on se kämppipaikka. Jaa... Turre. Soitte. Jaa. We are going to Portland to play. Oh shit, tässä on aina. Ei näin. Se on huono. What do you mean? I'm best. God damn. What the fuck? Police officer. Police officer. Oh. Philippe. Sake. Miten se niinku voittaa näitä pelejä? Ei tiedä. Hei, sä et luota jo mulle tankki. Gordi, 8+. Gadi. Mitä, eikö sä luota? Eikö sä luota minua? Joo, liiva. Et mä nähnyt tätä aito. I'm the best driver, captain. What? Trust me. I believe. I'm an expert. Snack bar. Allahu Akbar. Oh god. What the fuck? Allahu Akbar. Mikä hoito flippi lopussa? Se... Vähän... Joku on nyt saltu. No. Tämmönen musiikki. Oh fuck me. Oh shit. Hei. Oh. Oh. 3% olette damakeen. I'm an expert. No. Sä otit tossa enemmän damakeen, kun tipput 30 metriä. Sä on legit. Miten mä otin 3%, kun mä... Tepuin niinku 500 000 metriä. Okei. Didn't expect. Didn't expect. Siis silleen tataa tuosta niinku 80%. Okay. Oh shit. Ei edes varmaan, ei varmaan edes. What? Ei räjähtänyt.
Mut mä hyppäsin pois siitä, koska mä... Tää otti 1% damage. Nyt saatte 5. No. Meillä on luudettu kertaakaan, mutta ketään kiinnostaa. Miten otti 1% damagea tuossa flipissä? Niinpä. Mä olin. Boom.